No se on Jume tässä, terve. Mulle sun turvallisuus on tärkeä. Toivottavasti se on sulle itsellekin. Illat alkaa pimenemään ja heijastimen käyttö alkaa tulla nyt tosi tärkeäksi, että sä näyt siellä liikenteessä. Meillä täällä Pudasjärvellä on ollut jo olemassa semmoinen heijastinpuu. Heijastinpuun periaate on se, että sinne voi viedä heijastimen ja sitten heijastinta tarvitseva voi sieltä itselle heijastimen ottaa. No mutta tämä S-Marketin rakennus, jonka pihalla tämä puu on ollut nytten remontissa. Ja niinpä minä ajattelinkin, kun sinne ei nyt pääse niitä heijastimia viemään eikä hakemaan, että tältä Rimmin kankaalta, eli vanha yläkoulu kautta lukio, niin täällä on nyt tämmönen heijastin seinä. Eli tässä näkyy tämmönen graffiti, jonka minä olen tähän käynyt tekemässä. Siinä lukee, että elä on pimmeä. Siitä tämän paikan tunnistaa. Sitten tosiaan tässä on tämä itse kyltti. Heijastin seinä. Olen tässä sinua varten, koska olet tärkeä. Jos sinulta puuttuu heijastin, ota tästä. Jos sinulla on ylimääräinen heijastin, voit jättää sen tähän roikkumaan muille tarvitsijoille. Ja sitten vielä viimeisenä tämä tärkeä. Näy pimeässä. Täällä on nytten 10 kappaletta heijastimia roikkumassa täällä seinällä, jotka olen saanut joskus lahjoituksena. Ajattelin, että laitan ne nyt kiertämään eteenpäin, koska en näitä itsekään tarvitse. Minulla on jo heijastimia omasta takkaan muutenkin. Niin. Nyt sitten teille, jotka oikeasti näitä tarvitsette. Mutta tällainen on tämä paikka täällä. Toivottavasti hyödynnätte tätä ja pidätte omaa turvallisuuttanne tärkeänä. Jume kiittää kuitta näihin tunnelmiin. Se on moro.